Esko Jalkasen oman elämäntyön säilyttämiseksi ja eteenpäin viemiseksi perustettiin yhdistys. Yhdistyksen tarkoituksena on tehdä tunnetuksi metsänhoitaja Esko Jalkasen elämäntyötä sekä edistää, tukea ja jatkaa hänen aloittamaansa työtä liittyen ihmisen henkiseen kasvuun ja luonnonläheiseen elämään. Tarkoituksensa toteuttamiseksi yhdistys harjoittaa tutkimus-, tiedotus- ja julkaisutoimintaa. Esko Jalkaisen yhdistys, joka perustettiin vuonna 1996 ja joka hyväksyttiin rekisteröidyksi yhdistykseksi vuonna 1997, pitää toimistoa Helsingissä. Yhdistyksen virallinen nimi on Esko Jalkanen luonnonvoimat yhdistys ry ja sen toiminnanjohtaja on Tiina Lindholm. Yhdistyksen toimiston avajaisia vietettiin maaliskuussa vuonna 2002, jolloin paikalla olivat yhdistyksen kunniajäsenet Pirkko ja Esko Jalkanen hallituksen jäsenet sekä muita kutsuvieraita. Toimisto oli silloin toiminut kaksi kuukautta. Tunnelma oli tilaisuudessa korkealla, sillä olihan Esko Jalkasen pitkäaikainen haave omasta toimistosta vihdoin toteutunut. Ellei olisi uskoa parempaa maailmaan, ei parempaa maailmaa synnykkään, muistuttivat Pirkko ja Esko Jalkanen juhlioita avajaispuheessaan. Nyt oli avattu Helsinkiin toimisto, joka palvelee ja neuvoo yhdistys- ja kurssiasioissa jäseniä sekä kaikkia muitakin asiasta kiinnostuneita. Toimistolla myydään myös Esko kirjoittamia kirjoja sekä hänen tutkimustensa mukaan valmistettuja voimaaineita. Maksuttomat avunvälitysperinteet säilyvät myös toimistolla, sillä kuten Eskokin, myös toiminnanjohtaja Tiina Linholm välittää apua Esko Jalkasen oppien mukaan. Apua voi pyytää puhelinpalvelun lisäksi myös kirjeitse, sähköpostitse tai faksilla. Avunvälityspyyntöjen runsauden takia toimistolla kokoontuu lisäksi avunvälityspartioita, jolloin kaikkiin avunvälityspyyntöihin voidaan vastata. Vaikka toimisto käsittää vain 44 neliötä, huoneen ja keittiön, on tilaa riittävästi, että pienimuotoiset ryhmät, kuten varpu- ja keskustelukerhot sekä avunvälitysryhmät voivat kokoontua toimistolla säännöllisesti toimisto on Esko Jalkasen sanoin paikka, jossa tehdään mitä voidaan ja autetaan mitä osataan. Näin Esko Jalkasen suurimittainen elämäntyö jatkuu ja meistä ihmisistä on vain kiinni, mihin suuntaan ihmiskunta haluaa kulkea. Aili ja Tapio Kaitaharjun tervehdys Esko Jalkaselle, hänen täyttäessään 60 vuotta vuonna 1981. Esko 60. Kappale isänmaata. Ylämaan spektroliittia. Lujat ovat sen siniset silmät, varmaan kivulla syntyneet. Lujat sen katsoessa hyökkäysvaunuesteistä, kun näin sitä tarvittiin. Myös kirkkaat sen siniset silmät, kuin Suomen vedet ja taivas vielä. Ymmärtäväiset äidin silmät, pitkämieliset, lempeät. Myös ihmisen tie on sama. Esko, tiedät sen parhaiten. Vain kivulla, vaikeuksilla syntyy pisara sininen. Kiven silmä ja pisara sininen ovat yhtä. Luonto ja ihminen. Ne kuuluvat toisilleen.